My name is Meri Alarcon, Meri meaning the ocean in Finnish, and my surname is a common name in Chile. I grew up in Kiruna, in the very north of Sweden, where my mother and my grandmother talked and taught me my mother tongue, meänkieli, which is very similar to the Norwegian kväni language. Now I live in Gothenburg, and here I studied comparative literature. Sometimes I can catch the snow even here, although I am far from home. I see this is my home too, at these moments. I have always written, and poetry has long been a part of my expression. But I haven't written in my mother tongue until 5 years ago, when I learned the value of my own culture and our own ways of expression. It is a very small language, and everybody who speaks it is desperately trying to keep it alive. We don't have a standard, and dictionaries are only printed to the letter K, since it is mostly an oral language, a language of storytelling. Here I'm walking into me and my friend's bookshop that we own to read you my poem. My poem is about my grandmother and the day of her burial in the fall of 2019 between 2 birch trees. And it's about what she meant to me, what we all felt, what we remembered, and that we learned that she, in her youth, loved to dance. Matkalla hautaan kompastuimme uusiin rattorijälkiin, syvät symmetriset haavat maassa, ennen kuin meillä oli aikaa surra sinua paikan päälle. Rattori oli kaivannut sinun viimeisen sängyn 2 koivun juurten väliin. Olen perinnyt sinun vihaisen katseen horisontille, josta ei koskaan tullut pelastusta. Perin Suomen kauhun ja kuoren. Kukaan ei voi minua huijata tai olla mielistelevä. Emme laulanneet salmia kuin lauluja, mutta jotta pappi jäisi, annoimme hänen laulaa kerran Jumalasta. Mulla oli silloin aikaa hengittää ja miettiä muita asioita. Mulla oli aikaa miettiä sinun puhelinnumeroa minun kännykässä, jota harvoin käytin. Olen perinnyt muiston sinun rikkinäisestä kuorasta ja muutaman neulettakin talveksi. Perin avoimen hymysi, koska elämä oli liian vaikea repimästä siitä huumoria, kun nauru tuli. Onko tämä perheen uusi tottuus nyt tavata? Kun kuolema vie meidät yksi kerrallaan? Onko se ainoa suhteeni maahan, josta olen kotoisin? Olitko kantava seinä, joka paloi pois? Olen perinnyt tarinan keitosta ja naulasta. Perin puhtaat lakanat ja siivotun porttuan. Voileipäkakku ja yhteenveto sinun elämästä, hyvin valittu kappale, joka sai taas kyyneleet putoamaan sinä päivänä. Mukana vanhat muistot siitä, kuinka me serkut olimme ennen, millaisia ajatuksia meillä oli elämästä. Mitkä repliikit, jotka muistimme, olivat sinun. Mä kantaneet sinua kirkkoon, toivottavasti tykkäsit siitä. Perin sinun muistot, kun ne hävisit. Olen perinnyt tyttäresi, huolehtimaan siitä, että hän tuntee tarpeelliselta. Kakus oli ruskeita strösseliä ja kuorittuja mandariinipaloja. Epäjärjestyksessä. Hyvä, mutta ruma, niin kuin niin paljon muutakin täällä. Huono, mutta puhas. Väkivaltainen, muka rakastava. Murtunut, mutta parantava. Käet, reumatismin orjana, löysivät aina ruokaa, kosketusta, työtä ja hitaasti keinutit minut nukkumaan, tahottomasti puristetulla nyrkilläsi. Olin perinnyt pelkosi siitä, että ei koskaan ole varaa. Sulla ei ole omaa hautakiveä kovasta kesällä, mutta sinut hauattiin syksyn kauneimpana päivänä. Juuri ennen pimeää. Sie, joka pelkäsit pimeyttä, niin kuin mie. Hautakivi ei ehkä ole iso, mutta hieno. Mie tulen ja keinutan sinua nukkumaan kynttilöillä, jotka jätän sinun kanssa. Olen perinnyt ymmärryksesi miesten kovista levoista. Milloin juossa ennen kuin liian myöhäistä. En tiennyt, että rakastit tanssimista.